No niin, tervetuloa S-lukkoottelun mediatilaisuuteen. Lukon päävalmentaja Pekka Virta, onnittelut voitosta ja kommentit ottelusta. Ole hyvä. No joo, alku oli just niin vaikea, kun osattiin odottaa, että katsottiin tuota Ässien vieras kiertuetta ja tosi hyvää pelaamista. Mutta se, että oltiin noin sukkasilla, niin se oli vähän yllätys, että selvittiin pelkällä hyvällä maalivahtipelillä siitä läpi. Ja toisen erä parannettiin ehdottomasti ja lähdettiin itsekin tuon pelin mukaan. Mutta se katkesi siihen todella älyttömään taklaukseen, että se oli käsittämätön suoritus. Tomi pitää ja pitäisi aina niinku puolustaa, mutta kyllä tuossa aika vaikea nyt yhtään mitään puolustaa. Se kyllä vähän tätä voittoa, eikä ihan vähäkään, niin himmentää sen seuraus ja vastustaa vahingoittaminen plus sitten oman joukkueen vahingoittaminen, että se peli täyttää siihen 5 minuuttia ja sitten vielä itse vahingoittaminen ja tämän loppukauden vahingoittaminen. Kuitenkin pelaaja, joka on meillä aika tärkeässä isossa roolissa, niin saa varmaan siitä tutaa aika tavalla. Sen jälkeen peli oli rikkinäistä. Mä ymmärrän hyvin sen tunnepurkauksen. Jos se olisi sattunut toistepäin, niin olisi varmaan ollut aika vaikea siinä malttia pidellä. Se, että ajatuksena oli, että pelin vanhetessa meidän niin kuin mahdollisuudet paranee, koska meillä oli selkeä etu tässä viikko-ohjelmassa. Että miten se olisi sit muuten mennyt, niin se on toinen tarina. Nyt se meni näin ja mulle ei tää lisättä. Kiitos. Kiitokset sitten Ässien päävalmentaja Ari-Pekka Selin. Kommentit ottelusta, ole hyvä. Joo, kiitos. Onnittelut Lukolle ja Pekka Virralle upeasta voitosta. Tapahtuma alkoi hienosti Liino ja Tapsan Satakunnan laululla ja ensimmäinen erä oli ihan hyvä alku meille tähän peliin ja tietysti kovaan viikkoon, ja tänään itse asiassa oli se kaiken kovin vastus ja peli tavallaan tämän kuorman suhteen, ja se kyllä kostautui tänään tylyllä tavalla ja ensin ekas erässä tämä johtaja Virran Dream Teami telo ensimmäinen Roni Hirvosen ja sitten toisessa erässä Otto Kivenmäen ja sitten sitä yritettiin viedä peliä eteenpäin ja lopputulos on taululla ja mä en muuten kollegan läsytystä oikein viitti edes kuunnella. Kiitos. Kiitokset. Varmasti kaikkia kiinnostaa ja monet ovat huolissaan Otto Kivenmäen voinnista, mitä siitä voidaan nyt tässä kohtaa tällä tietoa kommentoida. No ei kai siihen tarvitse mitään kommentoida, kun näki mikä oli tilanne ja sen jälki. Selvä. Sitten media, onko kysymyksiä? Haluatko sä Atu kommentoida sitä Nemetsäkin taklausta? Ei sitä tarvii, koska Pekka Virta just kommentoi. Vieläkö löytyy? Ei löydy kysymyksiä, joten päätetään tilaisuus tähän. Kiitoksia päävalmentajat, kiitoksia toimittajat. Ässien seuraava kotiottelu ensi keskiviikkona, Ässät Tappara. Kiitos.